people who are not from the country. Not the people who are not so. Toinen kerros. Second floor. Erikoiskäyttö. Poistu hissistä. Kolmas kerros. Kerros means floor. Nu var det trean som krånglade. Ja. Jag avslutade den innan. Toinen kerros. First of this time. Kolmas kerros. Huomioon matkustajat avosuutari. Ottakaa yhteyttä Lahtoselvitykseen terminaalissa 2.